Suomen olympiaedustaja Lontooseen purjehduksen naisten laserluokassa näyttää ratkeavan muutoin kuin urheilullisin keinoin. Sari Multala ja Tuula Tenkanen ottivat tänäänkin mittaa toisistaan sijoituksista piittaamatta maailmancupkisassa Palma de Mallorcalla. Kaksikon kissa-hiirileikki alkoi heti päivän ensimmäisessä lähdössä. Kumpikin sortui virheisiin jo ennen starttia ja sai keltaisen kortin. Maaliin suomalaiset tulivat viimeisten joukossa. Sari Multala ei päässyt edustamaan Suomea Pekingin olympiakisoihin 4 vuotta sitten, ja nyt hän on aikonut varmistaa, ettei sama virhe toistu ja paikka Lontoon kisoihin aukeaisi. Multalalla ei ole enää täällä Palman maailmancupissa mahdollisuuksia palkintopallille, joten hänen ainoa tavoitteensa on vartioida Tuula Tenkasta. Mä nyt yritän ottaa sen positiivisena haasteena tässä, että sanotaan näin, että mulla on kuitenkin etulyöntiasemalla tähän kisaan lähdettäessä ja mä nyt yritän tehdä kaikkeni, mutta onhan se totta kai se on jännittävä tilanne, mutta toisaalta niin ehkä mä koen kuitenkin, että mulla on ihan hyvät mahdollisuudet onnistua tavoitteessa. Toisessa lähdössä kaksinkertaisen maailmanmestarin taktiikka ontui ja Tenkanen pääsi karkuun. Tenkanen oli maalissa 5., Multala oli 13. Tenkasen olympiahaave elää vielä ohuesti. Yhteistilanteessa hän on nyt 17. Huomisen 2 lähtöä ratkaisevat Lontooseen lähtijän. No kyllä mä siihen osasin jo vähän odottaa ja ennakoida, että mun pitää nyt vaan yrittää päästä aina karkuun ja purjehtia omaa purjehdusta niin kuin tässä tokassa onnistuin. Parhaimmillaan tai pahimmillaan niin kuin todellakin kovaa leikkiä. Ja nyt sitten saatiin nähdä ne tiukat valinnat, mitä Sarikin on nyt tässä tehnyt viikon aikana. Mutta tämä kuuluu purjehdukseen ja joka leikkiin ryhtyy, niin on sitten nämä pelisäännöt hyväksyneet. Kyllä se 20 pistettä ei ole tarpeeksi vielä, että huomenna eiköhän jatketa aika samaa rataa. Vielä vähän tarkemmin vaan. Okay. Sari Multala siis edustaa Suomea purjehduksen laser-radian luokassa Lontoon olympiakisoissa. Multala varmisti olympiapaikkansa Palma de Mallorcan maailmancupissa pakottamalla Tuula Tenkasen huonoihin lähtösijoituksiin. Multala jatkoi 2 viimeisessä lähdössä tuttua taktiikkaansa. Ainoana tavoitteena häiritä Tenkasen purjehdusta ja estää liian hyvä suoritus. Suomalaisnaisten kiivas taistelu Lontoon olympiakisojen edustuspaikasta sai arvoisensa huipennuksen täällä Palma de Mallorcalla. Maailmancupin alkupäivien kevyt tuuli muuttui ratkaisevalla hetkellä kunnon alkoksi. Kaksikon taistelu oli ennen näkemätöntä suomalaisessa purjehduksessa. Multala hidasti omaa vauhtiaan ja jopa odotti Tenkasta useaan otteeseen kisan aikana. Suomen karsintasysteemi mahdollisti tällaisen kikkailun ja toiminta oli sääntöjen mukaista. Mun mielestä meidän karsintasysteemi oli aika huono, että mä en todellakaan itse tekisi tällaista systeemiä, koska tässä nimenomaan on se suuri riski, että jahdataan toisia eikä purjehdita tulosta. Ja mun mielestä on ikävää, että jouduttiin menemään tähän, mutta toisaalta niin meillä ratkotaan tällä tavalla myös olympiamitaleita meidän lajissa ja se on osa tätä peliä. Siitä mä oon vähän ihmeissäni, että vikassa lähdössä vielä, kun karsinta ainakin mun käsittääkseni oli jo ratkennut, niin Sari ei vieläkään antanut mun purjehtia omaa purjehdusta. Tenkanen oli kisassa lopulta 19. Olympiapaikka olisi vaatinut sijoituksen 11 joukkoon. Sijalle 26 yltänyt Multala voitti olympiakarsinnan 2 edellisen karsintakisan EM- ja MM-sijoitustensa perusteella. Olympiakomitea tekee lopullisen päätöksen Lontooseen lähtiästä, eikä sieltä haluttu vielä tänään ottaa kantaa asiaan. Peli on selvä, että meillä oli selvät säännöt ja Sari Multala on tämän sarjan voittanut ja sillä siisti. Tietenkin mä oon nyt purjehtinut osittain särkylääkkeidenkin avulla, mutta en usko, että tässä nyt mikään hirveän huono tilanne on. Et kuitenkin tänäänkin oli aika kova päivä ja pystyin kuitenkin ihan hyvin purjehtimaan. Mä oon ollut täällä maaliskuun alusta asti täällä Palmalla harjoittelemassa ja sitten alan tekemään suunnitelmia kohti Lontoota.